Tervehdys, mä olen Anu Haverinen Digialta. Tälläkin hetkellä yritysten käytössä olevasta datasta vain murto-osaa hyödynnetään päätöksenteossa. Kuitenkin samaan aikaan menestyksi povataan nimenomaan niitä, jotka dataa kykenevät parhaiten hyödyntämään. Miten siis varmistaa, että tarvittava tieto on saatavilla? Entä tarjoaako tuo data vastauksia liiketoiminnan kriittisiin kysymyksiin? Miten tietoa kannattaa varastoida ja tuoda saataville? Entä millaista osaamista, toimintamalleja ja teknologioita tämä vaatii? Me Digialla rakennetaan maailmaa, jossa digitaalisuus toimii ja tuntuu. Yhdessä meidän asiakkaiden ja kumppaneiden kanssa, dataa älykkäästi hyödyntäen. Meidän ydinosaamista on varmistaa, että meidän asiakkaamme kuuluvat tuohon tulevaisuuden menestyjien joukkoon.